mut hei perkele hetkinen. Kukas ajaa syslerin? Ei kukaan, se jää tänne. Siis meinaat sä, et mä jätän syslerin tänne? Siis kaiken maailman mokkamunia ja yön timojen potkittamaksi. No enkä mä nyt jumalauta sitä hinaukseen kautta. Voi vittu! Siis jos siinä on yksikään lommo, kun mä tulen takas, niin mä tapan koko Tapanilan. Joo, ja mä oon mukana.